Terve täältä Finn Mikaboy Live-kanavalta. Tänään aloitetaan ensimmäisellä videolla ja katsotaan mitä ekalla videolla nähdään. What the fuck? 4 clues on the ground. What the fuck? What the fuck? This is amazing. Amazing. Ai vittu, siitä se tuli. Hieno työ eka tappo. Ei mitään muuta kuin paljon onnea Slayerisyysistä. Nice. Ainahan pitää tehdä voittotanssia, mutta katsotaan mitä lootista tulee. Ja lootista tulee... Ei tullut speari, tuli aivan muuta toista sontaa.